Mä oon Kai ja mä opiskelen täällä kieliä, kielitiedettä ja kulttuuria. No siis mä hain yliopistoihin, mutta sitten mä en päässyt mihinkään. Ja sitten mä sain postissa esittäytyä Akatemiasta ja katsottiin sitä läpi ja mietittiin ja sitten päädyttiin vanhemmien kanssa siihen lopputulokseen, että tää on niinku mulle se seuraava askel sitten. Siis mä oon tykännyt ihan sikana. Siis täältä on saanut upeita kavereita ja niin kun, on tutustunut tosi ihaniin ihmisiin ja niin kun, kokenut paljon uutta. Ja sitten niin kun, opettajat, niin kun, sä pääset oikeasti tosi läheiseksi niiden kanssa ja se on tosi huikeata. Varmaan meidän opintomatka Koreaan. Tämä koulu niin kun, tarjoaa erilaisia opintomatkoja, niin sitten mä ja mun kaverit päätettiin lähteä Koreaan. Niin se oli tosi upea kokemus. No siis me käytiin siinä matkalla Soulissa ja Busanissa ja me saatiin itse niinku sen ennen matkaa suunniteltiin yhdessä kaikki sillä, että missä käydään ja mitä tehdään. Ja sitten meillä oli myös niinku erillisiä päiviä sillä, että oli vähän niinku opastyylinen meininki, että niinku me oppilaat tai opiskelijat oltiin niinku sillä vedettiin sitä ryhmää ja niinku tavallaan oltiin niitä oppaita sen päivän ja tällä ja sitten tehtiin siellä kaikenlaista kivaa, käytiin katsoa niinku museoita ja nähtävyyksiä ja sitten tuollaisia. Joo, mä huomasin, että koulun alussa, että täällä pystyy kans opiskella koreaa, niin sitten päätin lähteä sitä opiskelemaan. No siis, niin kuin mä sanoin, siis mä oon saanut täältä tosi monia kavereita ja tää porukka on tosi tiivis ja tosi hyvä. Mä huomasin itse, että mä sain tavallaan lukion jälkeen mun opiskelumotivaatiota takaisin. Ja se oli tosi mahtavaa. Mä oon nyt hakenut opiskelemaan yliopistoihin ympäri Suomea Englantiin.